No niin, Vaasan Sportin Joonas Komulainen. Voisi sanoa, että jotakin on nyt avattu. Mitä tuntuu ottelu Hermestä vastaan? No ihan hyvältä, että tosiaan nyt on kausi avattu pelien muodossa ja näitähän on vähän mukavampi reinipelejä pelata, kun hinkataan vaan luistelua reineissä, että on avattu ja ihan mukava. Niin minkälainen kesä teillä on ollut harjoitusten perusteella? No meillä oli aika pitkä omatoiminen, että oltiin kesä ja heinäkuu käytännössä kokonaan omatoimisella ja nyt aloitettiin sitten reenit tältä viikolta tosissaan ja siinäpä se oikeastaan pähkinänkuoressa, että ei sen kummempaa, vähän lomailua ja vähän reeniä ja nyt mennään sitten joukkueen kanssa. Niin tämä oli nyt oikeastaan sitten heti ensimmäinen peli muutaman harjoituksen jälkeen, niin kuinka, siis painaako toi aika kovasti, sinullakin aika paljon peliminuutteja ja vauhtia? No joo, ei yllättävän vähän kyllä paino, että ihan hyvältä tuntui kaikki puoli, että tietysti mentiin hyvällä vaihtoryhmillä rytmillä koko peli ja näin, että siinä mielessä se kuorma jakaantui vähän tasaisemmin, että ihan mukava oli pelata. No mitä sulle kertoo Kokkola Hermes? Tulitte pelaamaan nyt heitä vastaan tuoretta Mestis-joukkuetta vastaan? No ei, siihen kummempaa. Aika paljonhan tuolla näyttää kuitenkin tuttuja jätkiä, että Oulun seudulta on kavereita ja muutenkin sillä tuttuja pelaajia, että eikä siinä sen kummempaa, että ihan mukava piristys varmasti Mestikseen sitten täällä Kokkolan seudulle ja muutenkin, että tulee lisää porukoita. Mitä sanoit tuosta ottelusta? Maaleja ainakin saatte tehtyä, niin sillä tavalla niin kuin varmaan ihan hyvä harjoitus. No joo on, ja tietysti tässä vaiheessa nämä pelit on aina, että koitetaan hakia vain jotakin tiettyjä juttuja, mitä ajetaan joukkueeseen sisään, että siinä ei niinkään yleensä tulosta vielä katsota tässä vaiheessa, että koitetaan vaan tehdä niitä juttuja, mihin uskotaan sitten kauan aikana, että kyllähän siinä aika paljon parannettavaa varmasti on, ja niinhän se pitää ollakin, että eihän kukaan voi omaksua niitä asioita tässä näin nopeasti, että siitä vaan eteenpäin. Oulun Kärpät, sitten Rauman Lukko ja nyt sitten toi rannikko Vaasaan, niin mitäs sä Vaasasta oot hakemassa? No ei kai siinä, peliaikaa tietysti ja muutenkin semmoista uutta vähän virtaa itteen mieheen ja toivottavasti joukkueelle ja kaikkea mitä pystyy sitten tuomaan, niin eihän se ole. Vaihdetaan välillä aina vähän maisemaa, että ei sitten jamaheta paikalle. Niin minkälaista roolia sä haet tuosta sportijoukkueesta? Se on aika paljon muuttunut kuitenkin viime kaudelta. No, totta kai mä haen semmoista isoa roolia ja katsotaan sitten mihin rahkeet riittää, että koitetaan tehdä työt niin hyvin kuin pystytään ja sitten coachi päättää. No, sulla on varmaan tunnusmerkkinä ja yhden pelin täällä livenä nähneenä, niin toi liike ja energiataistelu, niin kuinka kovaa sä väännät tuolla? Kaikki varmasti joka pelissä. No kaikki varmasti joo, mutta se, että kuinka kovaa se on vaikea määrittää, mutta kyllä mä kaikki niin annan aina, että katsotaan mihin se riittää. Niin mitä asioita, mihin sä haluat panostaa tälle kaudelle, kun lähdetään? No en kyllä oikeastaan osaa tuolla yksityisen mietin. Niin, lisävauhtia, ei ehkä oikein semmosia ihan konkreettisia asioita varmaan ole. Et ihan yleisesti vaan kehittää pelaajana ja tuo omia vahvuuksia esille ja kehittää sitten niinku niitä omia vahvuuksia sitä kautta, että ehkä se niillä ajatuksilla itse lähtisin niinku purkaa asioita. Ja hei, ensi viikolla maukas vastus, taas uusi ottelu ja vastaista Kärpät. No joo, se on sitten, mutta meillä on pitsiturnaus vielä perjantaina välissä. Ja niitähän on ja tullaanhan sitä pelaamaan varmasti maukkaita otteluja paljon myöhemminkin, että ei kai siinä sen kummempaa. Hei, pidetään rannikko pystyssä ja tsemppiä teille sinne Vaasaan. Tehdään näin, kiitos. Kiitos.